No niin, nyt kokeillaan sitten tällä Open-kameralla, jossa on nyt se 9 gigatavun tiedostokoko rajoitusmahdollisuus, niin tehdään nyt pitkä 4K, täyden 4K-resoluution tarkkuuden video. Siinä on Nessu lähikuvassa. Hienosti tarkentaa kyllä automaatillakin. Mä en sit tiedä, että tämän pitäisi tulla 60 freimiä sekunnissa tämän kuvan tai videon, mutta se on vielä nyt sitten nähtävillä myöhemmin sitten, että kävikö tässä niin vai ei. Etukamera ei tee 60 freimiä ainakaan tuolla äskeisellä resoluutilla, millä mä kokeilin. Mä laitoin kyllä Open kamera tekee sen 60, mutta kuten näkee, niin se 30 sitten kuitenkin tuli. Ja millä mä tarkistan sen, niin se on sitten tuon puhelimeen asennetun Media Info sovelluksen avulla sitten sai tietää sen, että mikä se todellinen frame on sitten. Eli per frameä, mikä se on. Bitrateiksi mä laitoin tähän 100, mutta se saattaa tippua 40, koska mä en käytä nyt kamera 2. Mä laitan tuon kamera 2 apin käyttöön. Tässä katsotaan sitten vielä, että miten nämä jutut tulee sen kanssa toimimaan, mutta nyt ilmeisesti me mennään tällä 30 frameillä sekunnissa. Nessukka. Nessu. Aivan mahtava juttu kyllä joo se, että Open kamera on nyt päivittynyt ja se todellakin niin pääkehittäjä kuuntelee ihmisiä, jotka jättää palautetta. Että nyt se rajoitus on siellä, mitä on toivottu. Mä kyllä hyvin tarkkaan yritin siinä selvittää, se on tuolla Sourceforgessa, pitää majapaikkaansa tämä sovellus, niin sinne yritin kirjoittaa hyvinkin selkeästi sen syyn, että miksi mä haluan tämmöisen rajoituksen tähän, niin se on just se, että Google Photosissa niin on se 10 gigatavun rajoitus, ja se 9 gigatavua, mitä nyt pystyy tähän tallentamaan kerralla, niin mun mielestä se on hyvä, että se ei sitten mene siihen, että jos se on 10 gigaa, niin se on sitten, että sitä ei hyväksytä Google Photosiin, että siinä on nyt vähän niin kuin sitä heittovaraa, että miten Googlen palvelimet siellä ottaa sen ja miten ne laskee sen tiedoston, niin tämä 9 gigatavua on ihan huippu hyvä juttu. Ja tämä on myös siinä hyvä juttu, että nyt kun mä teen pidempiä vaikka säätövideoita, niin mun ei tarvitse niinku miettiä niitä, että mun tulee kauheasti tiedostoja, jotka mun pitää sitten editissä yhdistellä ja leikata ja kaikkea, vaan nyt niinku tätä pääsee käsittelemään suoraan ja muutama tiedosto vaan tulee. Että kyllä mä veikkaan, että tuohon 9 gigaa 4K-resoluutiollakin tavaraa pystyy aika hyvin asentaa, mutta tai siis asentaa, kun sisällyttää. Kyllä joo, tässä on nyt täyden 4K-resoluution videomateriaali. Tämä on aika herkkä tämä zoom ja se tuohon valoon niin vaikuttaa. Tai se saa niin kuin tämän tosi herkästi heilumaan. Niin kuin näkyy, että se tummentaa jopa jossain kohtaa kaiken, että se niin kuin ajattelee. Tämä tekee aika paljon automatiikkaa tämä järjestelmä, että mehän voidaan kyllä tässä tämä exposurea
esimerkiksi tässä tilassa, niin no joo, ei ehkä hirveästi pysty säätää. Laitetaan se nollille. Oho, missä se nolla olisi? Nyt se on 0,5, 0,6, eli se on tuonne suuntaan. 0,17, 0, noin, nyt se on keskellä. Mitäs muuta me voidaan kesken? No me ei oikein kesken tallennuksen voida mitään muuta kuin laittaa tuo tortsi, eli tota lamppu päälle. Muuta ei sit pysty. Tähän on tullut uusi käyttöliittymä. Mulla on vielä tää vanha käyttöliittymä. Mä en tiedä, pystyis mä menee esimerkiksi asetuksiin nyt sit tästä suoraan, ettei tää poikkaista. Tää voi kyllä poikkaista. Ei mennä vielä, kun koitetaan saada se eka 9 giga ja katsotaan sitten, että voiko siihen luottaa, että se tota jatkaa sitten sen toisen 9 gigaa, koska tässä oli aikaisemmassa versiossa semmoinen bugi, että tota, mulla itse asiassa meni yksi säätövideo sen takia pilalle. Et tota, se ei lähtenyt tallentaa sitä seuraavaa tiedostoa, se, eikä se edes tallentanut sitä edellistä, vaan se korruptoi sen tota, tiedoston. Niin katsotaan nyt, että mitä tämä tosiaan tekee, kun se 9 giga tulee täyteen. Me ollaan nyt ilmeisesti noin, mitä tässä oli? Tässä oli kai 97 gigaa vapaana. Niin tota, nyt siellä on 91 gigaa. Mutta se on saatoin katsoa väärin. Mä olin vähän hölmä, kun mä en nyt tarkistanut sitä tossa heti, että mitä se niinku on. Joo. Miksiköhän mulla on tossa tommonen? Tätä ei myrkkyä. Herra jostas, hyi. Hyi, hyi. Asus saa olla siinä, koska tää on nyt kuitenkin Asus. On se vähän likainenkin. Tätä ei oo hirveesti käyttö. Mä oon nyt käyttänyt tätä, kun mä tota noin niin testaan semmoista virtualisointialustaa, niin tota mä oon käyttänyt tätä tavallaan terminaalina. Se on meinaa tuolla tossa koneessa se VirtualBox. Mä en nyt muista, itse asiassa se ei ole VirtualBox, vaan se on, mikä se nyt on? Mä en nyt tietenkään tässä kohtaa sitä muista. Me ollaan kohta 8 minuuttia kuvattu. Ja nyt on 91 gigaa mennyt vasta. Bitreitti saattaa olla kyllä aika heikko. Mä yritin sitä 100, mutta se on, kun niihin kameran käskyihin ne ei oikein tahdo päästä, että ne ajurit ei ilmeisesti ole avoimia, mitä tota noin niin OnePlus ja Sony käyttää, että tota. Sitten se menee vähän tommosella arpapelillä, että meneekö komennot läpi, pyynnöt. Nyt itse asiassa toi pomppas toi tiedosto koko tai toi vapaan tilan, niin 90,8. Että tota, niin. Mennään katsomaan. Mulla on takapihalla tapahtunut jotain ihmeellistä. Kukaan ei ole mitään sanonut, mutta sinne on tota noin, niin tullut tuommoinen työmaa. Tarkentaiskohan tää ikkuna nyt vähän noin. Niin tota, ilmeisesti sinne tulee jo joku kerrostalo tai sellainen pian kerrostalo tai sitten siihen tulee rivitalo. Muutaman oven rivitalo, ei siihen hirveän pitkä kyllä tuu, mutta veikkaan enemmänkin, että siihen tulisi semmoinen joku 4-3-kerroksinen pieni kerrostalo, yksi rappunen. Mutta täällä ne on häärännyt, mä ihmettelen, miten ne tuommoista hommaa tekee keskellä talvea isoissa pakkasissa, kun no, noi paalit meni kyllä tonne maahan tosi helposti, kun mä kattelin, että ne meinaa ihan oikeasti, kun ne vähän niitä hakko, niin ne suorastaan tippu sinne, että en tiedä sitten, että miten kestävällä pohjalla toi talo tulee olemaan, että jos siellä on jotain onttoa siellä pohjalla maan alla, mutta tota, tuommoista ne nyt tosiaan tekee, ne on tuot edestäni, niin ne on sieltä puitakin kaataneet sillä tavalla, että tänne nyt näkyy aika selkeästikin muutama
tielamppu tai valo, niin kuin tuolla nyt yksi loistaa tuolla metikössä, mutta siellä on niin kuin tie. Joo, mutta tuommoista ne tuolla nyt tekee sitten, että siellä on konaukot tekemässä duunia viimeisen päälle. Se tulee ihan väsyneeksi, kun katsoo noiden touhua tuolla. 90,3. Vielä ei ole lähtenyt tekemään uutta tiedostoa. Aikaisemmin mulla oli tässä rajoituksena, että tämä tekee 10 minuutin tiedostoa ja siinä kohtaa se teki sitä korruptiota. Sitten mä nostin sen, oliko se nyt 12 vai 14 minuuttia, niin sitten se jo ylitti sen 10 gigatavua. Tässä on pitänyt niinku yrittää laskea ja testata sitä, että mä saisin sen alle sen 10 gigaa kuitenkin, että mä saisin ne suoraan upittua sinne Photosiin, mut mä niin toivon, että tää juttu toimii. Nyt on 11 minuuttia mennyt ja se vieläkin haluaa jatkaa 4K:lla. Pitäisi olla tämän mukaan 60 freimiä, mutta 90 on tällä hetkellä nyt vapaata tilaa, 90 gigaa siis koneessa. Tässä kai oli 128 megaa, eikä kuin gigaa, mutta mä en kyllä muista. Siis otis mun 64 gigaa se? En mä nyt varmaan ottanut, jos tossa on 90. Vai mitä toi meinaa tuolla vasemmassa kulmassa? 89,9. Eikä ole vieläkään haluamassa vaihtaa tiedostoa. Mielenkiinnolla odotan sitä kyllä, että mitä toi mediainfo sanoo tästä tiedostosta sitten. Tämmöstä ne tuolla joo, tuolla nyt tekevät. Tää on aika makeeta, kun ne on noin kirkkaat valot, niin tulee ihan siisti tommonen efekti. Tulee joku jenkki skifileffa mieleen, missä ne siellä kaivaa nyt jotain ufoa tuolta vanalta. No eikö niissä jossain ole ollut just tommosta? Mut tosi hyvin toi kyllä tuon kaivurin noi heittimet niin valasee. Ja sitten tuolla tietenkin tuo. En mä tiedä miten se tuolla tekee. Puitahan tonne on heitetty, että ne on niitä kaataneet ja meinaaks ne, että tuolta tulisi tie sitten tähän? Sehän voi tietenkin olla, että ne tekee semmoista. Mutta hommia tosiaan siellä painetaan. Aamusta aikaiseen, kello on nyt 10 vaille suunnilleen, 7:50 aamulla. Siellä ukot painaa duunia. Ja tosi kirkkaaksi tekee niin kuin tuo valo. Makeen näkön. Tässä se nyt näyttää tommoset valopallolta, mä koitan, jos se pystyisi tarkentaa. Ei se ihan pysty, mutta jonkun verran kuitenkin. Aika likainen toi ikkunakin. Siinä on jampuja. Nessu läppinyt ikkuna. 13 minuuttia mennyt, eikä vieläkään olisi halukas vaihtamaan tiedostoa. Joo. Mulla on vielä tossakin toi pöytä. Tuolle pöydälle pitäisi tehdä jotain. Se pitäisi viedä johonkin. Tuolla on äitin kellarissa olisi tilaa, niin jos sinne saisi roudattua. Mä en ole saanut sitä aikaiseksi. Ei se tuossa hirveästi ole haitannut, kun en mä kauhean paljon tuossa olkan puolella hillu. Että kyllä että kaikki suuri osa täällä menee, niin olen täällä näin. Kyllä. Viisitoista minuuttia tulee kohta täyteen, eikä se vieläkään niinku halukas vaihtaa. Vai onko se sitten jo vaihtanut, mutta se ei niinku enää pysähdytä. Että aikaisemmin se niinku selkeästi nykähti. Mutta kyllä kai toi aika muuttuu, vai muuttuukohan se? Koska mulla on 10-kertainen ripiitti, eli kun se tiedosto tulee täyteen, niin se ainakin 10 kertaa yrittää sitten tehdä lisää videota. Mitä sinne? Niin pölytän yksinäni, eikö mä pölytän kameralle? Tää YouTubeilua.
Tupailua. YouTubeilua. Onko? Ai jaa. Vois mennä katsoa jotain syötävää. Itse asiassa jotain iltasyötävää, kun mä en oo. Mä yritin tuossa yhden aikaa mennä nukkumaan, mutta varmaan tasan tunnin torkuin. En edes nukkunut. Hmm, 15 minuuttia mennyt. Mitä sitä söis? Vähän on sille niinku hiukoo. Vähän hiukoo. Kahdeksan gigaa vapaana. Varonessu, siinä on veitsi. Et sä tosta välitä. Et sä välä hevosesta. Annan sulle makkara. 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 Mä oon Nessulle opettanut ton viherahan makkarajutun. Hyvin on mennyt läpi. Makkara. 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 Saiko Nessu makkara? Hei, onkohan se jo tehnyt uuden tiedoston? Aitoa tupettamista on vähän sotkusta. Todiste, että olin siellä Tallinn Brynjösillä. Tommonen. Teillä oli tommonen VLAN verkkoyhteys myöskin. Niin pääs sitten Ruotsin puolellakin internetsyyn. Mä oon ottanut varmuuden vuoksi kaikki ulkomaan liikenteen pois, ettei vaan satu mitään, niin vaikka se olisi kuinka saman hintasta, niin silti. Niin toi oli ihan kiva juttu. Siellä oli toi VLAN verkkoyhteys. Vapaana ja 17 minuuttia, kohta on 18 minuuttia täynnä. Miten heikkoa kuvaa se nyt tekee? On tää nyt aika jännä. Jatkuu vaan. Oisko se jo tehnyt sen uuden tiedoston, mut tää on vaan niin hyvä. Nyt tää uusi versio, että tää on kyllä vähän turhan herkkä toi automaattitarkennus. Pitää sitä katsoa vähän, että mikä sen homman nimi on. Ja sit tässä valossa, niin mä ihan itekin näen sen, että ei oo ihan täydellinen tää kuva, että se on aika. Siinä on aika paljon tuommoista häiriötä. Joo, mulla alkaa olla aivot sen verran työt, kun mä oon valvonut, ettei tuu enää oikeat termitkään mieleen, mut siis on siis kohinaa, niin kohinaa. Tänään iltapäivällä pitää pistää noin kaikki siivota tässä ja sitten sinne meni makkarat. Niin sitten pääsee saunamaan. Kohta tulee 20 minuuttia täytyy, sit mä laitan kyllä poikki. Tai no en tiedä, pistetäänkö, miksi pitäis pistää. Näkisiköhän tässä nyt se virtuaalipalvelin. Aha. Miten mun. Joo, Proxmox on se nyt tietenkin, oli Proxmox.
Sinne mä ajattelin semmoisen, että mä ajan kaiken mun palvelintoiminnan virtuaalibokseiksi ja sitten mä tota noin niin, virtuaalikoneiksi ja sitten mä vaan niinku ajan niitä yhdestä systeemistä niin. Mut nyt mä tilasin lisää vähän muistia tähän näin, että ainakin siellä olisi sit. Tässä on 16 gigaa nyt, mutta tota noin niin noin. Siinä on kaksi vähän nopeampaa ja kaksi vähän hitaampaa ja se aiheuttaa varmasti sitten jonkunnäköistä epästabiilisuutta, kun on eri nopeuksisia. Niin haluaisin tietenkin, että noin hyperräksät saadaan tota noin, niin, täyteen 1600 MHz. Ja, niin ostin sitten samanlaiset. Ovat tulossa Huutonetistä. Joko sitten 20, ei kun 25 vai tai 20. Et, kumpi nyt vastaa tarjoukseen, että semmoista. Mikäs se siinä on? Näitä nyt on, kun nää niin halpoja on. Tää itse asiassa on justiinkin se, millä mihin mä kloonasin sen PF-sensen. Mutta tuli toinen idea, niin mä otin siitä tän ja sit mä laitoin toiseen ja niin päin pois. Mutta siis noita nyt on. Noi maksaa 30 enää, ettei ne on halvempiakin. 25 olisi Kingstonin A400-set, että käykää ostamassa. Nyt kun ne halpoja on. 22 gigaa, hei ihan, eikö 22 minuuttia on kohta mennyt. Kyllä on aika hurjaa. Eikä näytä pätkähtävän ollenkaan. Tässä on näitä, mitä mä toin Talik Pysäsiltä. Ai ai ai, onpa hyvä. Ui. Siellä ne on. Ei oo hirveesti enää, mä oon syönyt nää kaikki yksi. Mä oon muuten tohon. Talik Pysäs. On. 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 Oh. Ne suhutaan mua nukkumaan. Siellä on nyt Vallilan talvimaisema. Oikein kiva, tykkään. Onko se nyt vähän niinku nurin päin? No, mutta kuitenkin, me tossa on. Täytyyhän se Vallila olla. Ja siellä on auto. Koska täytyyhän nyt joka pojalla leluja olla. Ja siinä on Nessu. Olisi kyllä niin siisti päästä tommosen kissan mieleen niinku vierailulle. Kun ne on äärimmäisen älykkäitä. Sitten ne on myös niinku äärimmäisen tyhmiä. Nessu ei ole tyhmä, Nessu on älykäs. Vain ja ainoastaan älykäs. Ja kaunis. Ihana Nessu. Olethan. Ai jaa. Pitäisikö meidän nukkua? Joo. Tää ei oo makkara, tää on karkki. Aha. Ja siinä on muuten hämähäkki mies, mutta se on nurin päin, koska Nessu tarvittaa siihen kynsiä. Vain varjo jäi. Hei, miksi sä nyt muka niinku 86 gigaa jo menny hei? Tää vaan
Katsokohan me varmasti päälle se 9 gigan rajoitus. Eikä sitä nyt tarvi laittaa niinku etukamera ja takakamera erikseen. Voi perkele. Voi olla muuta. Joo, kyllä tää on aika herkkä tää. Tää tarkennus, kun siis se tosiaan niinku valosta sekoaa. Niinku näin. Kyllähän siinä on varmaan jotain ISO-asetuksia, mitä se myöskin sit säätää automaattisesti ja kaikkea, mutta en mä sit tiedä. Me ollaan kuvattu jo 25 minuuttia. Ja vieläkään ei ole 9 gigaa täynnä. Neljä koota. Kyllä nyt pitäisi olla jo... Mitään huonoa bitrateä se nyt oikeasti tälle pakottaa, että ei tästä niinku tiedosta koko kasva julkaa. Nessu on kirjoitellut noi tonne terminaaliin. Joo. Ihan kohta tuun nukkumaan. Mä löysin toisen, toi mikä mulla oli tossa noin näitä taulujuttuja, niin ne on tippunut, kun ne oli semmoisella kaksipuolisella teipillä. Niin tota, tää nyt on vääntynyt jo sillä ajalla, kun se oli pois seinästä niin paljon, että se ei siinä pysynyt, siinä oli siis semmonen yksi pitkulainen. Se on muuten tuolla. Mitenköhän se on tonne joutunut? Mut se on siellä. Niin se on niin vääntynyt, että se pitäisi niinku, siihen pitäisi fiksata vähän enemmän teippiä toiseen kulmaan. Ja kun noi ilmeisesti vähän niinku, noi puut, missä noi on, niin tota, ne vääntyilee sitten, kun on kuivaa ilmaa ja silleen, niin ne on vähän huonoja. Mutta kivoja tommosia, noja saksalaisia. Se ei kai ollut Berliinistä, en ole varma, mutta tota noin, niin jostain Saksasta niin on noin ratikat. Tulee aivastus. Nessu haavistaa noin aivastukset jostain syystä. No, se tekee tota. Nessu. Katson puoli tuntia täynnä, hei. Puoli tuntia täynnä. Ja vois sanoa jotenkin niinku, että tiedossa sitä yksi johonkin, aina että kun alkaa enemmän ole kuin yksi, niin se niinku näyttäisi jossain tässä käyttöliittymässä, mut ei nyt mennä liiallisuuksiin. Ollaan tyytyväisiä siihen, että jos tää tekee nyt 9 gigan sliceja niin sanotusti. Digitaalinen zoom on vähän mitä on, mutta hyvin se värisee. Tää kuva. Tää näyttää maalaukselta enemmänkin kuin. Sori. Sä oot nyt meidän mannekiini. Mä